itse asiassa sekä erikoistumiskoulutuksessa että tässä vastaavassa sivuainekokonaisuudessa niin hybridiopetusta, eli tässä tapauksessa niin kuin etäosallistumismahdollisuutta ja luentotallenteita on tarjottu opiskelijoille jo pitkään ennen varsinaista koronakevättä 2020, koska ollaan niin kuin osaltaan ihan koulutuksen sisältö huomioiden haluttu tarjota niin kuin mallia joustavien opetuskäytäntöjen järjestämiseksi ja tavallaan niin kuin todentaa sitä, miten digitaalisia välineitä voidaan hyödyntää opetuksessa. Minkä lisäksi ihan käytännössä niin meillä on kautta linjan ollut pitkänmatkalaisia, eli täydennyskoulutukseen osallistuvia opettajia, jotka eivät ole pääkaupunkiseudulta. Ja toki sitten koronatilanteen myötä niin myös meillä siirryttiin ensin ihan kokonaan etäopetukseen, ja tällä hetkellä opetusta toteutetaan hybridiopetuksena. Ja mikä on mielenkiintoista, niin tämä opettajien erikoistumiskoulutus kestää kokonaisuudessaan noin 1,5 vuotta. Ja tällä hetkellä meillä on keväällä valmistuva ryhmä, joiden kanssa lähiopetusta on ollut vain ensimmäisellä ja viimeisellä opetuskerralla. Ja tällöinkin osa on ollut etänä. Mutta tämä saatu palaute on kuitenkin ollut pääsääntöisesti myönteistä, ja eräskin opiskelija totesi palautteessaan, että vaikka on oltu etänä oikeastaan koko ajan, niin asiat on ollut järjestetty niin, että on jäänyt tunne, että on oikeasti tutustunut myös kanssaopiskelijoihin. No mä ajattelisin, että hybridiopetuksessa tulee huomioida ihan samoja asioita, mitä tulee huomioida laadukkaassa opetuksessa muutenkin. Eli osallistava vuorovaikutus on ihan keskeistä, opetustilanteen tulee olla turvallinen ja opetuksen tulee olla pedagogisesti mielekästä ja linjakasta. Ja lisäksi niin kuin ryhmäyttämiseen ja vapaan keskustelun mahdollistamiseen tulee kiinnittää erityistä huomiota, koska oppiminenhan on niin kuin kollektiivista ja sitä osaamista rakennetaan yhdessä. Ja itse näen tärkeänä etenkin sen niin kuin hybridiopetuksessa, että sekä lähiopetuksessa että etäopetuksessa olevat opiskelijat pääsee myös vuorovaikuttamaan keskenään. Eli ei ole niin kuin mielekästä, että etänä olevat opiskelijat seuraa vain frontaaliopetusta, vaan heidän tulisi myös päästä osaksi sitä lähiopetustilannetta ja nähdä, mitä siellä tapahtuu. No, teknisesti pärjätään varmaan ihan niin kuin tietokoneella, konferenssikameralla ja pilvipohjaisella videokokoustyökalulla, mutta ehkä ideaalitilanteessa niin toivoisin, että etäilijät näkee opettajan lisäksi myös niitä kanssaopiskelijoita ja päinvastoin. Nythän hybridiopetuksen kannalta hyväksi järjestelyksi on todettu niin kuin se, että etäyhteys ja äänet kulkisivat sieltä esityskoneen kautta, mutta tällöin se ei välttämättä ilman erillistä kameraa mahdollista sitä, että etäilijät sit näkisivät myös sitä läsnä olevaa ryhmää. Mutta mä ajattelen, että ensisijaisen tärkeää on se, että varmistetaan, että kaikki osallistujat osaa käyttää niin kuin kulloinkin käytössä olevaa sitä videokokoustyökalua, ja täten pystyy sit aktiivisesti osallistumaan opetukseen. Ja sit lisäksi on tärkeää käydä yhdessä läpi niitä etäopetuskäytäntöjä ja etikettiä, jotta se opetustilanne olisi miellyttävä kaikille. Ja meillä on ollut ihan valtavan hyvä tilanne, kun me ollaan toteutettu hybridiopetusta, koska meitä on ollut paikalla aina 2 opettajaa. Eli me toteutetaan tiimiopettajuutta, jolloin meillä on henkilö, joka luennoi, ja meillä on henkilö, joka pystyy huomioimaan koko aika ja etänä olevia opiskelijoita ja ohjaamaan heitä. No, kyllä mä ajattelen, että monipaikkaisuus lisääntyy paitsi työelämässä, niin myös opiskelussa. Ja opiskelijat toivoo joustavia opetusjärjestelyitä, sillä se mahdollistaa etenkin täydennyskoulutuksessa niin
työn ja opiskelun yhteensovittamiseen. Se toimiva hybridiopetus parhaimmillaan niin hyötyy tällaisista uusista erilaisista teknologisista ratkaisuista ja se myös antaa mahdollisuuden useammalle opiskelijalle tai oppijalle osallistua siihen opetukseen. Lähiopetuksessahan se opetus voi olla hyvin sellaista keskustelunomaista, mutta se vuorovaikutus on sitten aina saattaa olla sellaista lyhytaikaista ja sellaista, että se koskettaa vain tiettyä osaa opiskelijoista kerrallaan, mutta että nyt jos ajattelee, että vaikkapa nyt sitten ennakkokäsitysten kartoitus tai mielipiteiden kysyminen tai tällainen ihan sen opiskeltavan asian kokoaminen, esimerkiksi nyt vaikka sitten jollain tällaisilla sähköisillä seinillä tai keskustelualustoilla tai jollain vaikkapa Moodlen työkalulla, se saisi samanaikaisesti useamman opiskelijan osallistumaan siihen oppimisprosessiin. Tämä hybridiopetus toimii ehkä sen kaltaisessa kuin käänteisen oppimisen opiskelumetodissa aika hyvin, että jos opiskelijalla olisi se opiskeltava aines jotenkin valmiina tutustuttavaksi ennen kuin kurssi alkaa ja meillä olisi tavallaan tiedossa, että mitä tullaan tekemään ja sitten niitä asioita purettaisiin ja käsiteltäisiin siinä hybridiopetuksessa.